Otin pois makeasti suoraan lätsää takkaapäin. Hei. Mä kävään sen. Keskellä keltainen. Asuna! Nasse! Mä oon liikuntasalissa tälleen kettää. Violiksi tulee köksestä. Meinaatko käyttää? En mä vielä. Okei. Puhelissa on vastaan sammuttaa pelle. Onko mä täällä? Ootko missä, jos tulisi appua? Asuma! Asu! Liikuntasali on meidän. Asuma! Nasse! Keskellä oleva lippu vielä, niin... Taisi olla. Mä en kattonut. Suunnistetaanko keittiö sinne yläkerran? No, voin mä kokeilla. Siinä ovella. Se on nyt sohvan takana vasemmalla. Okay. Asuma! No, jos pudotan päästä ainakin nopeita respaa. Se on tuossa. Meni piiloon. Suoja. Joo.
Tuo. Joo. All right. Ne vahtii yläkertaa aika helkkareihin. Joo. Mä melkein pääsin. Yläkerrassa on yksi niillä. Käydäänpä katsoa mikä on tuo keskikenttä. Siinä meidän kaveri. Se taitaa tulla meidän lippu vieläkin. Pari kaveri lähti sinne käymään. Kumpi? Hei. Sain täältä, osu! Mä jätän. Näin se käy. Lipas. Tuen. Valmis. Mä menen tuohon seuraavalle ovelle täältä. Tuen. Joo. Ne yrittää nyt tuohon. Onko omia?
Asuma! Kato tam. No, kyllä tuolla suurin piirtein kohdilla mennä. Uskaltaakohan tästä mennä? No, niitten respa on tuossa, mutta voin mä kokeilla. Kokeil. Päästään molemmat nopeen respa. Osuma! Mistä osoittaa? Kokeillaanko sammaa vai? Ammunko vielä? Nauhallinen! Osuma! Kokeillaan muuten tuota puolta. Kyllä hyvässä paikassa olit. No. Kolkki mä ostin puolesta. Mä pata täyden lippaa. Kokin sen. Mä keittiö. Keittiö. Nauha! Nauha! Nauha!
konto vetää. Siellä on konto. Siellä on konto. Asema! Konto tulee. Jostain tuolta. Tule liikkuu! Tule! Asuma! Kuollu! Mennään sen puolelle. Minä olin ikka näytä. Ai! Tuolla, tuolla, tuolla! Liikunta saa aika hyvin kuttaa. Onko varma, että oli oma? Sillä oli maastopuku. Taisi sen verran huurus, ettei meinä nähä. Siinä yksi oli justiinsa lippuun vaihtamassa. Häh? Yksi oli lippuun vaihtamassa, niin ammuin sen siihen paikkaan. Mennä! Oi! Asuma! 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 Kuollut tulet! Sori, sori. Kuollut tulet! Häh? Juokse vaan. Kuollut tulet! Kuollut! Juokse! Juoksemalla vaan. Oi. Asuma. Häh? Jaa, ei posahtanut. Ei, ota paina. Kävikö siellä jollain pahasti vai karkkuuko se muuten vaan? Minä vissi aika pahasti nallitin. En mä tiedä, vähän kuulosti siltä, että... Se hippi taas vauhdissa.
Osuma! Tule porte! Mitä mennä laton? Meinaako tulla ylös? Siinä on. Jaha, kiitos. Käy se noinkin. Kaksi vähintään, että voi respata. Joo. Ei se ainakaan minun osunut. Hei, tuolla. Vitsi. Peli ohi! Peli käy! Tyhjä. Tyhjä. Oliko mitään? Katsoitteko? Katsotaan ihan sinne perälle. Katsottiin, ei ollut mitään. Ei ne noin ylhäältä laita. Ei oo oven takana. Yks on! Ai? Tota, Siri. Ei mitään. Onko pressunta yli näkyy? Osuma! Tyhjä. Tuo. Puulaatikko löytyi liikuntasalissa. Ei oo vihollisia vaan. Osuma! Olin puukottamassa. Kuollut.
ilmeisesti oli kuulu. Meillä on laatikko täällä salin yläpuolella. Sain. Azuma? Se refiki. Laatikko on pois. Sulla on vähän maski huono. Joo, mä tiiä. Sillä en voi mitään. Peli ohi! Turvallinen! Tyhjä. Yes. Kato seuraava jo. Että sitä sinne vain. Tyhjä. Tyhjä. Nauha! Tyhjä. Ah, osuma! Mennään, siellä on iso! Iso laulu. Palo, nyt missä? Sit tuossa, sillä on iso. Palasi! Tuossa, tuossa alhaalla, alhaalla. Odota, hei. Mene vielä, älkää vielä. Osuma! Sorry.
Mä yritän pidätellä niitä. Sillä on oma. Häh? Joo. Välillä. Mikä tilanne? Jaha. Thank you.
Onko missä? Tarkempaa. Ei joku takana vaan ne laukat. Kyllä ainakaan näy kättä. Onko se kättä? On kättä. Ei oo. Mä peittän, että tää ei näitä rohkaa. Laikkoa ollut.